haaste enimmäkin ihan ase ilman aseita hittarepe juokseen. Lopettakaa nyt se ampuminen. Muista tehdä se kontrolli, panna sitä kontrolli, niin se scrollshot sille hienosti. Joo, mutta se on nyt tilanne on vähän päällä. Mene sinne puska, me puskaa piiloa, oo se alhaalla. Mikä nyt ampuko? Äijällä on 2% helttiä enää, ei jumaa. Mä yritän. Taktiikka, voi kala taktiikka. Mä eten yhtään mitään, ei kakkosia, ei oo huono. Voi kala taktiikka. Elikkäs meillä on random pikoksen haaste. Me täältä klikataan tätä meidän pikokseen. Laitetaan tää randomi asetus päältä. Meidän hyvä Röposen katsoja kertoo meille, että meidän pitää painata short filter. Ja sit painaa myös tätä favorites ja asettaa täältä nää järjestykseen. Elikkä meillä on pelkästään harmaat. Sitten meillä on Uncommon ja sitten Rare ja Epic. Me otetaan legendari, koska Röpösellä ei ole legendari ja mulla on yksi legendari, joten me vedetään tällänä. Jos te haluatte ihan lisää tällaisia haasteita, niin ehdottomasti käyttäkää meikän koodi tuolla item shopissa. Scoopi, tänne klikkaatte, laitatte sen sinne ja ennen kuin te hommaatte mitään item shopista, niin muistakaa tsekkaa, että se lukee se nimi tossa, niin käyttäkää mun koodia, niin sillä tuette meikän kanavaa ja lähdetään haasteen parin. Let's go! Okei, no niin, hypätään Röpö. Mennään tonne noin. Sinne, ja hypättiin näin aikaisessa. Ai, kyllä, hypättiin ihan hyvin. Saasta mä sanoin, äijä on yksi tonttu, kun hypätään näin aikaisessa. Hei, ite oot kun sanoit. Sä et voi sanoa mulle noin, ite oot kun sanoit. Hei, mikäs pikke sulle muuten tuli, Röpönen? Kerro. Harmaa. Onneksi olkoon, minulle tuli epiikki. Röpö, mä en sit tiedä miten tässä nyt oikein voidaan selvitä, koska täällä on tyyppejä. Oh no. Joo, tässä on vaan vihreä se. Joo, siellä on kaksi tyyppiä siellä sun luona, että ei, mä löysin harmaa se. Jos sä löydät sitä lilaa, niin sit on hyvä. Mä löysin jotain audiopätkiä. Okei, tässä on joku mun takana. Joku on mun takana. Skoppi. Joo, mä en voi tehdä mitään, koska mulla on epiikki haaste. Äijä pääsee siellä kunnolla ampumaan. Nyt löysin taas. Joo, yksi jäi. Nonni. Nyt löytyy joku tämmönen chug-juttu. Täällä on kunnon tämmönen kuntosali. Meikä näkit yli unta yksi ilta tässä, että pelataan porttia äijän kanssa. Ihanko tosi oikeesti? Yli. Joo, ne kummat jäi. Ei vitsi, mä inhoan tätä haastetta. Miksi mulle tuli epikki? Mä meen kattoo noin. Täällä salee pakko joo, olla nyt jotain. Noniin, let's go! Löysit sä? Come on. Oho, vihdoinkin nice. Tuli epikki. Oli se vertti. Nyt mennään. No niin, mennään. Ei osaa rakentaa. Missä se on? Tossa, tuolla menee. No niin, Röpö, anna mennä. Mä tuun sun kyytiin. Ai. Onko se varma, että... Ne on tuo kilometrin päässä, ei täältä. No voidaan, me mennään lähemmäs sit, jos sä uskallat. Mennään ohi. Tule vihu. No, se on oikee vihu. Se on ihan botti, me soittaa tää. Miksi vaan seisot? Ai, saakeli. Aa, siinä on kaveri. Nyt hiilataan, nyt lähtee! Onko siinä minigun? Joku sellainen, en tiedä, en ole kyllä hetkeä pelannut. Mulla on portaat väärinpäin täällä. Osu päähän, no niin. Se tulee ylös, Ropo. Ammu se. Älä vedä hiiliä. Ai saakeli, vitsi kun se pystyy ampumaan niin nopealla aseella. Joo, se ongelma on se, että kun meillä ei ole nopeita aseita. Ei tää. Vitsi kun nää rakentaa kovaa, en mä pysy perässä. Mä saan sen kräkki. Eihän me pysyttä perässä, nää junnut no, tuhoo meidän. Antaa mennä vaan. Äijä yritä jotain, varo. Se on stream sniperi, nyt varot. Ei se ollut, ei ollut suomen kielen nimi. Sama, eiköhän tää on jo mennyttä. Äijä kärryy, mä tulin vaan sun takia tänne. Mä en oo pelannut tätä peliä ikuisuuksia, niin äijä hoitaa. Älä nyt, ei siellä on noita botteja, jotka pelaa 2-4. Joo, otetaan hyvä ländi ja tehdään uskomaton voitto. Ja nyt meillä on siis pelkästään siniset ähäkutti. Onks toi vihollinen mun edessä, Ropone auta! On, se on vihollinen. Ai, sillä on ase! Skumppi juokse! Ei hitto, mä en saa asetta, mun on pakko ottaa toi yksi ase, koska... Joo, mä sanoin sulle, että tää tulee olemaan haastava nyt näin sun sinisillä aseilla. Älä, sinistä on vielä helpommat. Nyt hitto sinistä ja oitis. Nonniin. Ei taaskaan! Mä löysin laaman! Ei hitto, kun me ei voida tappaa sitä, kun mulla ei asetta siihen. Älä, ai persku, tohollaan nää trappas! Nyt tuli vaan snipu nonni. Ja taas sininen ase. Ei kahdella snipulla. Kaksi kertaa no-scope, vaan headshotti. Oh, tää on tämmönen nopea piu. Näytä sille! Mä voin tehdä mitään, kun tää haaste on ihan hirveetä!
Niin sitten takia mä näet näitä haasteita, kun nää on ihan hirveen vaikeet. Mä tämän jengi haluu nähdä tätä. Mä yritän mulla harmata se, että mä löysin heti johon harmaaseen. Noni. Me ollaan sitä aika kaukan toisistamme. Mutta tää on sitten meidän peli luultavasti. Nyt yritä... Ei se on tuolla! Onks se toi dino tuolla jäätävän kaukana? Mitä vitsi kuin söpö! Rapanen, meidän pitää mennä ton jätti dinon luo oikeesti. Huhhuu. Ui, Rapanen! Tuolla on se dinosaurus! Kato! Tuolla on se dino tai se... Se lohikäärme! Oh my god, kuin söpö! Mitä se tekee? Mä en oo varma, Röpö, mut sille voi antaa jotain syötävää, niin sitten syö jotain okay, aseita. Mä annan itteni sille syötävää. En menis sanoa. Sä voit hyppää sen päälle ja sit sä voit lentää. Kato, miten syöpö se on, niin syöpö mä pystyn. Anna itteni syötäväksi. Nyt se imee noita luutteja. Mitä miten syöpö se on? Miten se? Älä nyt varovasti se suuttuu. Wow, oi. Se ampui jonkun luuti. What? Miten se tota... Miten mä pääsen lentää sen luo? Noni, mä olin päällä. Ui, röpö. Apua, eikä se tee mulle mitään. Uhuhuhu, jätkä lentää. Nice. Vitsi miten söpää. Kuuli on. Oi, sä oot niin söpää. Oot sä söpää. Miksi ollaan vihainen ilme? Miksi? Ei sä tule. Etkä sä syö takas just sitä mitä sä sylkäsit. Hei, kaveri. Come on. Eikä se nyt mulle tee mitään. Aikoiko se nyt yskäs tänne? Joo. Ei, mä en tiedä, mä yritän... Tiputti potu. Eikä tää tee mulle mitään. Voinko mä mennä tän selkään? Mä menen tän selkään. Mä nyt pedän ton shieldin tosta, ei tässä muuta. No niin, mennään sen kyytiin. Ja nyt lähtee lento. Woo! Wow! Vitsi toi on säppä väikeistä, ihan paras. Mä toivon, että toi ikinä lähettää sitä. Toi niin säpää. Niin säpää. No niin, Röpönen, meikä pisti paikat palamaan raviolla. Joo, mä huomasin. Ui, mä löysin mun aseen, mä löysin mun lempiaseen. Se, joka ampuu nopeeseen. Tässä on muutama chestia. Ne pikkiä mä metsästän. Kyllä. Tahdon saada aseen. Röpönen, ei tainu löytää. Epikaseen on saanut, mä varmaan kuollut sen jälkeen. Se automaattinen, mikä? Oliko se automaattista? Hei, mikä? Pizza party. Rupanen tuhakee pizza party boxi. Mikä tää? Tää on ruokaa vaan. Älä vitsi. Miksi musta tehdään joku pizzamies tässä? Luigi ja Mario tuo täältä kuule pizzaa teille tänne. Tai sit se on ihan Spider-Man pizza time. Röpönen, tässä on tämmönen enchantment table tai mikä tää nyt on nyt tänne. Sä voit upgradea hei sun aseita lilaks. Ostamalla. No mikä ase? Ei mulla mitään asetta. No vitsi, täällä on ihan ympärillä on hirveästi tullut aseita. Ei jos pitänyt kerran, nyt tulee alue. Mä vedän pizzapartit sillä aikaa. Oi saakeli jätkä. Mä oottelen. Mä en tiedä mitä mä teen. Ei hitto, mun piti heittää nää tonne. Mulla ei ollut sottia. Mä menen tähän puskaa ottaa. Oi hitto jätkä. Nyt mä menen chanttää, että... Siis tää oli harmaana. Teetkö kun paljon tää maksaa? Ei se ollut harmaa, kun se oli... Se oli sininen. Joo. 400. Voi vitsi sun kanssa. Tää maksoi ihan sikana. Ja oisit jättänyt mulle pizzaakin sieltä. Noniin, nyt siellä mä tuun sinne. Siinä on pizza. Noniin, siinä on pizza. Hyvä, okei, okay, tupa tänne. Saat tuperrapina. Anna sitten. Joo, mä tiputan nyt. Mä kävin enchanttaa, maksoi 400 ja te... Huhhuh, vitsi mikä keissi. Mä kävin upgradeamassa Röpöselle ton aseen, niin vähän maksa, mutta... Tää on parasta olla vertti. Nyt pelataan tosi sneakisti. Mulla on launchpadi. Okei, hyvä, mullakin on launchpadi. Tuolla tyyppi. Hei, tuolla on chesti. Tuo vuoren rinteellä. Älä mene sinne katsomaan edes niitä. Ne varmaan näki meidät. Nyt. Rinteellä. Okei, mennään tosi sneakisti. Vedetään semmonen roposkoposta, eli puskohaaste. Tuolla ne tyypit on. Mä en lähde kyllä ampumaan noin. Puskohaaste. Siis ropo, sä oot niin esillä kuin olla ja voi. Enkä. Mä näen sut tuolta. Siis mene piilo. Sä on legit kultainen toi sun kypärä. Se näkyy tuot kilsan päästä. Piilo. Hei, tässä on puu eessä. Nyt lähdetään. Nyt lähdetään skoppiin! Ei hitto, mä ammuin vahingossa tota bottia, voi saakeli, mä luulin, että se on se pelaaja. Nyt kuule käy silleen, ne ampuu Ai saakeli, ammu se rikki. Älä ammu sitä bottia. Ei hitto, toi botti alkoi ampua mua, saakeli repää. Bottia. Minä en tiennyt, kun se tuli sen takaa se pelaaja, niin meni tossa sekaaseen. Ne kummatkin on ai samperi ku. Antaa kyllä pahaa. No niin vihdoinkin se laama kuoli, okei, chillisti. Varsin tulee. Apua, mitä ei pitää lataa perskutarallaa! No sai ainakin sen. Tässä mua allaa toinen. Anna mä hiilaan. Joo, hyvä, sait se. Hyvä. Jäin. Hyvä Röpö. Meillä on vikat kaverit täällä. Siis sanotaanko näin, että... Nyt pitää jos meidän pelitaidolla nää kaverit jäi.
Ne ei täällä kovin niinku kauhean isoja vastustajia meiltä. Äijä vaan laittaa kunnon seinät. Vitsi kun mä en voi ottaa mitään. Täällä on Epic 8 ja vitsi sitten huokee. Mulla on ihan hyvät. Ei vitsi, on Blitz Slice. Mä en nyt kerkeä ottaa tota. Ja onks sillä yhtään Big Shieldia? Hei, nyt tulee tänne. Mennä. Hetkinen. Oi me takana! Mistä se tähän tuli? Suolla. Okei. Okay. Mistä toi kaveri tohon tuli? Tappuksessa. Yllätti. Ihan oikeesti! Tommos näköjään tuli. Ne tuli hakee. Se lähti sen mun launchpadilla. Mä en tiennyt, että sulla on launchpadi täällä. No siin se on. No se oli semmonen vanha jekkujuttu, mikä siihen oli jäänyt. Ois ollut kiva tietää tosta aikaisemmin, poika. Ei mitään hätää. Ja mä kyllä osuisin muuten tosi hyvin, mut kun noi on kyllä aika ninjaliikkeitä noita. Hapeet ei oo, mä tiiän röpö. Ehkä. Ai hitto, se osui mua päähän. Ehkä kaverit, jotka on välillä saattunut käydä meitä enemmän tässä pelissä, niin on siellä vastassa. Kräkki. Oi hitto, kun nää osaa pelaa. Vitsi, kun mä vetäisin tää voittoa, kelaa röpö. Se olisi kyllä aika ninjaliike. Joo, fight, ammusta. Mä annan ton. Pitäskö meidän skoppi ottaa meille full squadi? Oi jumankaan, mä olisin saanut ton vasemmalla tyypin, mutta mullakin on launchpadi, se on riski ottaa, koska sit mä leijun hetki aikaa ja se kerkee vaikuttaa muuhun. Totasit toi tuolta vasemmalta ei tee mulle mitään. Hei Jonne, nyt loppu on hiljaa. Et puhu mulle näin. Äijä muuten kohta pudotetaan sieltä. Ihan sama. Olisit jättänyt sen sinne. Mä tajusin just äsken, että mun loppu muuten panokset mun rifles. Mun täytyy tuhoa tää kaveri. Joo. Pelaa vaan SMGllä. SMG on ihan hyvä tässä tilanteessa. Okay. No niin. Tää on menoa. Joo, mä huomaan, se on menoa. Woppa! Jups kukkuu. Joo, mä näen. Aluekin tulee. Joo, sä oot alueen ulkopuolella. Mä yritän pysyä jalossa. Mä on menoa. Joo, kun tietäis missä ne menee. Ne osuu yläpuolella jossain. Oletettavasti. Ei, oletko seinä? No niin, se on menoa. Mä en kerennyt. No, se mutta oli se menoa. Oli hyvä. Se oli hyvä. Tschüss. Pystyykö mä revaa sua tässä? No niin, repönen, nouse siitä. Lähetään veneellä tonne toiseen päälle. Tää vetää tää. Joo, lähetään aika äkäseen tästä. Ei, täällä on muuten. Hei, joku takana, meidän takana tyyppi. Mitä mä teen? Mulla on pizza. Mitä mä heitän? Pizza, mikä pizza kun sulla on? Mä heitän sen pizzat. Ota siitä. Ei, se tulee. Tää on ihan botti. No ei, mä tiiä. Apua. Skoppi, ei mulla ole asetta. Joo, ongelma on se. Joo, mä näen ton tyypin ja se on tossa aika kivasti mun edessä. Joo, mä lähden. Se sai muuta aika paljon lämmää. Joo, onneksi meidän uitos. Onneksi olkoon, kaksi. Onneksi olkoon sulle. Kaksosista. Onneksi olkoon. Haaste enimmäkin ihan ilman aseita. Ei tarpe juokseen. Lopettakaa nyt se ampuminen. Muista tehdä oikein. Se kontrolli. Paina sitä kontrolli, niin se scroll shot silleen hienosti. Joo, mutta se on, tilanne on vähän päällä. Mene sinne puska. Me puskaa piiloon. Oo se alhaalla. Mikä nyt ampuko? Äijällä on 2% helttiä enää, ei jumaa. Mä yritän. Hitto kun noin. Muista, että sulla on 2 helttiä, että sitten kun ne on... Nyt katon vähän sinne oikeelle päin, äijä. Ota noin panokset silti. Se on sinun yläpuolelle. Ota ne panokset siitä, äijä. Mitä nyt... se tekee? Mihin se ampuu? Siis ampuu sieltä. Ampuuko se mua? Ota ne panokset! Ampuuko se mua? Vai ketä ei se ampuu? Ei ampunuu. No niin, mene äijä nyt. Puska gang. Tuo kala on tullut. Tuolla olisi niinku kala-apaja. Äijää. Oi perskutaralla. Mä sanon, ota se hiili. Ei ottanut, otti. Mitä? Tätä hiiliä sato. Ei siinä käyttää. Oikealla sä voit kalastaa perskutaralla. Kala-apaja. Perskutaralla kala-apaja löytyy. Kala. Eiku se ei menee sinne veden alle. Sulla on 15 sekkaa aikaa röpöä, sun pitäis jo mennä. Joo, odotan nyt. Siinä on se lila boksi, sä voit ottaa sen. Odotan nyt. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyt lähtee alue. Ota ne kaikki. Perskutarallaa. Ei, ota ne tiilet. Sulla ei ole yhtään matskua. Miksi et kerää nyt sekin tonttu? Senkin tonttu, sun pitää koko ajan mainaa tavaraa. Sulla on ollut 200. Mä haluan kalastaa. Et sä haluan kalastaa. Mene ylös sitä polkua. Ei tollaista polkua, kun sä joudut kiipeä.
Mä oisin halunnut kalastaa. Mitä se nyt riahuu? Me ei olla nyt kalasimulaattorissa, me ollaan Fortnuteissa. Täällä on hikisiä jonnei vastassa. Nyt sun pitää... Kato, siinä on joku. Mä ollaan alueen reunalla. Nyt vain puskohaaste. Niin mä nyt syön täällä. Syö vaan. Vähän spreijaa. Ottaanko loppe? Sitä kalaa, vitsiäijä! Se antaa 50 HP, sä ois voinut spreijaa. Joo. Mun pitää laittaa onki tohon ekaksi. Eikä mene tänne, tytikselle. High ground, sit mä kalastan täältä aseet itselleni, kun mä näen tuolta, kato. Kalamies ei luovuta koskaan. Näin, jos sä kalastat täältä näin, tää ei oo kyllä yks tonttu vaan kaate. Ajat sä oikeesti kalastaa täältä, sä et vieläkään saanut asetta. Ei, ne ei tiedä, että mä oon muuten täällä ylhäällä edes. No niin, ne hettii mua tuolla alhaalla. Äijä taas täällä joku se. Ne sopii keskenään. Hei, nyt me tehtiin aset. Nyt me tehtiin. Tää on hyvä tilaisuus. Ei tää loo pirskutar. No meni nyt sinne alas senkin tonttu. Sano pakko. Sit siitä alhaat. Siitä eti ase. Okei, mä en. Kyykyssä. Ei mitään kyykkyä. Ei tää loo ase. Se on, se näkee sut. Kuka näki? Et sä kuule niitä. Ei jumakohta! En mä kuule mitään. Tästä tulee kova. Ehkä kuuli, ehkä ei. Noniin, rupa seinään. Mene teltan sisään. Hitto, ei sieltä. Mä menen täältä. Spreijaan. Noniin, sä voitat. Kato moro. Ai. Mene se. Eiku, ei, mitä? Ei, vitsi. Ei, mä jäin. Miks mä poimin? Äijä häiritsi! Sä häiritsit mun kalataktiikka! Mulla oli kalataktiikka! Mä etten yhtään mitään! Äijä kakkosia ei oo huone! Mulla oli kalataktiikka! Ja sä häiritsit mun kalataktiikka! Mun piti kalastaa ase, mut äijä alkaa sieltä jotain mitä huutelee. Mitä sä voit kalastaa, kun siellä on niitä ruumiit, sä voit käydä niiltä hakemassa? Vitsi mikä ei, tonttu äijä! Ei ku ei siellä ollut, piti kalastaa se ase! Tosi kalamies ei lopeta, vaikka ei tuliskaan. Aina pitää loppua. Kuolemaan asti pitää kalastaa. Ai että. Äijä on kyllä yksi tonttu, pakko sanoa. En mä. Siis äijä on pilasit. Musta tuntui ne kalat, ne aseet, ne lähti karkuun vaan kun ne kuuli ei, et sä voi noin sanoa. Eikä ne lähtenyt karkuun, pentele. Ne lähti pois, kun ne kuuli sun kalaneuvot. Hei. Oon just näin. I do.